Hyvää huomenta. Mä oon just matkalla Selloon mun äitin kanssa vaihtamaan mulle Kanadan dollareita ja sitten ostaa vähän läksäreihin juttuja. Mitä muuta, ei muuta. Tänään on siis maanantai ja nyt starttaa mun viimeinen viikko Suomessa. Nyt me ollaan kaupoilla. Käytiin äsken vaihtaa rahoja. Ja nyt etsitään äitille läksäreihin vaatteita. No niin, nyt mä pääsin tuolta kaupoilta kotia. Ja mä otin tuolta pyykkitelineeltä nämä pyykit, mitä mä pesin eilen. Niin mä pakkaan nämä nyt. Niin menen sitten saman tien sinne laukkuun. Kaupoilta tarttu mukaan. Läksiäisiin vähän juotavaa. Sitten käytiin Forexilla itse asiassa vaihtaa euroja Kanadan dollareiksi. Siltä varalta, jos mun visa ei toimikaan, niin sitten ei käy hassusti ja on rahaa millä maksaa. Mä laitoin nämä rahat jo tänne mun rahapussiin, mut siis ne oli aika mielenkiintoisia tällaisia muovirahoja. Mä tulin tänne ulos vähän lenkin jälkeen tekee pientä jumppaa ja venyttelee. Ja nyt mä jämähdin tähän matolle selaille puhelinta, koska täällä on niin jotenkin ihanan lämmin. Kello on jo 8:25. Maanantai alkaa olla taputeltu. Huomenna starttaakin päivä vähän aikaisemmin, nimittäin mulla on pakollinen joukkuemiitti kello 4:15. Aikainen aamuluvassa, mutta ehkä siitä selviää. Katsotaan, että minkälaisessa koomassa mä oon sit aamulla, mutta nyt saunaan. Kello on vasta 5.33 ja meitsi on täällä ihan pirteänä. Ei väsytä niinku yhtään. Meillä tosiaan alkoi 4.15 se palis. Se kesti tunnin. Ehkä mä nousen. Kello on 6.00 tiistai-aamuna ja mä chattaan terveystalon lääkärin kanssa. Nimittäin mun pitää mennä tekemään koronatesti matkustusta varten. Miten mukavaa. Nyt me saatiin hoidettua mulle toi matkavakuutuski ja se korvaa sit mun juttuja Kanadan päässä. Ja se oli kätevä, se meni suoraan tänne mun puhelimen tällaiseen lompakkosovellukseen. Piti paikkailla vähän viime yön vähäisiä yöunia. Mä nukuin tyyliin 2 tunnin päikkerit, mutta nyt jaksaa. Kello on nyt 9:30 illalla. Kahvittelu kesti Mellin kanssa varmaan 3 tuntia. Mä tulin nyt mun kaverin luo tänne kalasatamaan. Kävin ostaa vähän iltapalaa. Huomenna aamu alkaakin sitten koronatestillä. Ostin banaanin, sitten tällaisen puuron frappeja ja vielä kun Suomessa ollaan, niin ihan vähän irttareita. Huhhuh, se olisi jo
keskiviikko. Käytiin just äitin kanssa ruokakaupassa ja koronatestikin on tehty. Eikä tuntunut muuten missään. Ei ollut mikään ilmainen koronatesti, maksoin 205 euroa. Aamulla kävin tekemään sen koronatestin ja siis mä jännitin sitä kyllä, että se sattuu, kun mä oon kuullut, että se sattuu. Mut ei se tuntunut siis missään, että se työs sen molempiin mun sieraimiin, mut se ei tuntunut missään, niin se on tehty. Ja äsken mä kävin kotona syömässä, nyt mä oon menossa mun kaverin kanssa frisbeegolfaamaan. Ja katsotaan, kauan täällä menee, niin sit vois tehdä jotain valmisteluita matkaa varten, mutta nyt vähän ulkoilemaan. Päiväunet kyllä tekee aina terää. Pitää vähän paikkailla lyhyitä yöunia. Huomenna sitten leivotaan läksäreihin ja siivotaan koko talo. Lähtö lähenee siis. Huomenna kun on torstai, niin kolmas viimeinen kokonainen päivä Suomessa. Vähän alkaa jännittää. Nyt mä lähden äitin kanssa iltakävelylle. Ja sen jälkeen voisi vähän venytellä. Mä voisin nyt esitellä, mitä hankintoja mä tein tonne läksäreihin. Mä oon siis ostellut näitä pitkin kesää, mutta nyt osteltiin eilen viimeiset. Eli mä oon ostanut suurimman osan näistä täältä juhlamaailmasta. Eli täältä löytyy tällaisia helmiäsohtoisia lautasia, hopeita pillejä, sit popcorneille tällaisia rasioita, punaisia muovimukeja. Sitten mä itse askartelin tällaisia Kanadan lippuja. Mokkapaloja varten mä ostin nomparelle ja punaisia ja valkoisia. Punaisia servettejä, punaista serpentiiniä, punaisia ja tällaisia helmiäisen valkoisia ilmapalloja. Sitten tällaisia kylttejä, mihin mä kirjoitan, että mitä ruokaa on tarjolla. Siinä taisi olla kaikki mun hankinnat ja huomenna sit alan heti aamusta leipomaan. Mä heräsin just siihen, että mä sain viestin, että mun koronatestitulos on tullut. Vähän kyllä jännitti mennä kattoo, mutta se oli negatiivinen. Aloin täyttää tätä kolmatta laukkua, mihin meni nyt enimmäkseen kaikkia treenijuttuja. Sitten myös kengät. Ja täältä löytyy kenkiä, rullaa ja tuolla on meikkejä. Niin mä laitan tänne vielä Marimekon kangaskassiin sitten tällaisen puhelinpussin ja sanakirjan. Sitten mä ostin myös vähän tuollaisia muovirasioita, jos tarvitsee. Sitten mä laitan vielä tänne kolmanteen laukkuun tällaisen pussin, missä on mun noita hiustarvikkeita kisoja varten, hajuvesi, muutama rasva ja ponnareita ja noin. Sitten mulla on vielä pari tällaista kasvomaskia ja nää. Itse asiassa voitais laittaa ne tänne. Ne menee sinne. Sitten mä otan mukaan vielä tällaisen mariskoolin, koska miksi ei, niin mä varmaan laitan sen jonnekin tänne.
Mä aloin nyt leipomaan porkkanamuffinsseja ja mokkapaloja. Eli ollaan tekemässä siis porkkanamuffinsseja. Niin. Nyt pitää alkaa kuorimaan näitä. Siis porkkanan raastaminen on kamalinta, mitä mä tiedän. Onneksi tää on kohta tehty. Nyt on tää porkkanamuffinsitaikina valmis ja mä alan laittaa sitä noihin vuokiin, sit vaan uuniin. No niin, ekat porkkanamuffinsit tuli uunista. Nää on nyt valmiit. Nyt on mokkapalat koristeltu ja ai että. Mä aloin tekee tällaisia kinkkupiirakoita, vielä juustoraasteet niihin ja sit uuniin. Sitten on kaksi tällaista pientä voileipäkakkua. Mä oon nyt menossa nukkumaan. Musta tuntuu, että mä koko päivän olin tekemässä jotain. Eli piti leipoa ja piti siivota. Ja sit mä kävin vielä illalla lenkillä. Ja menin sen jälkeen saunaan. Ja nyt mä oon loppuillan vaan rentoutunut. Niin nyt nukkumaan, että jaksaa sit huomenna järkkää läksäri. Tänään on siis läksärit. Mä tässä katon tätä, kun mä oon tehnyt tällaisen kahuutin sinne, niin tarkistin vielä, että siellä kaikki on kunnossa. Pitää lähteä käymään kaupassa ostamassa pari pientä juttua vielä. Ja sitten voikin alkaa koristelemaan vähän tätä kotia läksäreitä varten. Ja pitää myös pohtia, että mitä mä puen, koska mä en ole ihan vielä päättänyt, niin se pitää tehdä. Eli koristelu, vaatteet ja sitten loput pakkailut, niin ne mä teen, kun mä tuun tosta. Mä aloin nyt puhaltella näitä ilmapalloja. Tää oli vasta eka. Nyt mun kummipoika tuli tänne. Moi! Moi! Sä saat. Nyt on ilmapallot valmiit. Tuolla ja tuolla. Mitä? Tietäkö niitä kaakkeja? En tiedä. Nyt täällä on herkkuja. Lippu on seinällä ja ootko tullut Juli mun läksiäisiä? Joo. Onko sul punaista ja valkoista vaatetta mukana? Ei oo punaista. Tuleeko kalaa? Tää on vihari.
Moi. Kiitos pususta ja halista. Oletko? Vaatteet päällä, eli punainen toppi ja tällainen valkoinen farkkumekko. Ja kohta tulee ekat vieraat, eli kaikki on valmista. Ekat vieraat! Okei, okay. Tää lahja on sit niinku mun Saralta ja Ellalta. Okei. Okay. Silloin jos sä oot silleen, että tää momentti on sika kiva, että vitsi, hitsi mä haisin tän niinku forever. Mut sit niinku tiiäks tälleen, vaikka ei ois puhelinta. Okei. Okay. Ja sit esimerkiksi, tiiäksä, me voidaan hyödyntää tätä täällä juhlis. Voi ei! Okei, okay, mä lupaan. Ja sun pitää tätä mukaan ja sun pitää kirjoittaa tähän, että Sara ja Ella kinkku on maailman ihanimmat. Okei. Okay. Pitääks meidän halaa? Joo. Okei. Okay. Ole hyvä. Joo. Meillä ei ole ole hyvä. Hei! Se ei oo makeetakaan. Hei! Listetään mekin vielä. Mäkin mä. No. Kallinnalle. Joo. Sen pima. Kippis. Niin. Kippis. Vielä kerran. Joo. Hei vitsi. Sata muuta sitraksi. Tamaitoiks niin? Kerma. Kerma. Linda ottaa kavereksi siihen. Lähtee nyt. Family and friends. Kuka tuntee muu? Mitä se on? Oho, te olitte... Hei, hyvää! Kolmanneksi Antun. Toiseksi Mikko! Ja voittaja on... Kinkku! Nyt on läksärit juhlittu. Kuten kuvista näkyy, oli ihan superkivat juhlat. Kiitos kaikille, ketkä tuli paikalle. Mä ajattelin, että mä voisin nyt näyttää, mitä mä sain. On ihanat ystävät toi mulle, vähän kaikenlaista. Ja mä voisin ekana esitellä, että Linnea ja Sara ja Ella oli ostanut mulle tällaisen Polaroid-kameran. Ihan superihana. Me otettiin noi kuvat tällä ja tää pääsee reissussa sitten kovaan käyttöön. Sitten Iisalta mä sain suklaata, tällaisen kuvan ja korkin. Kiitos paljon Iisalle. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Antsuunialta mä sain ekstra hienon lahjan, johon on käytetty paljon aikaa. Eli täällä oli tämmönen kortti, jossa oli meistä kuvia. Aivan ihana. Sitten siellä oli tällaisia kirjekuoria, aika monta, ja mä sit availen näitä joskus, kun mä pääsen Kanadan maalle. Mut mä avasin ton aloituskortin, niin se oli tämmönen, ja sit täällä on aina tekstiä, niin tää oli ihan superkiva, että tässä on niinku monta tällaista, mitä mä voin sit lukea siellä. Sitten mä sain vielä mun äitiltä sellaisen tytärkirjan, kirjoitellut sinne kaikkia juttuja, lisännyt kuvia, niin ihan sikakivoja juttuja saan matkaan mukaan. Mutta tässä oli tää My Week-video, toivottavasti tykkäsitte, ja me nähdään sit seuraavassa videossa, joka on matkustuspäivältä. Moi moi! Moi moi! Moi moi!